Terve. Tätä on monta kertaa toivottu kommenteissa, että manalan makeisia poppamiehen. Ja mä oon niitä kattellut kaupassa, mutta mä en ole löytänyt niitä ja nyt mä löysin. Ja maksoi jotain 5,5 euroa, että se on 150 grammaa, että nää ei ihan halpoja oo. Ja Silinehän näistä on tehnyt videon. Ei ole pitkä aika, kun mä kattelin sen kans kehu, että ne on aika hyviä. Tässä on niin kuin sekoitus. Poppamiehen karamelleja. Synkkä salmiakki, sitruunakoste ja lempeä vadelma. Ja kuinkahan noi sitten tunnistaa tosta. No aineosia on sokeri, glukoosisiirappi, sitruunahappo, siliuute, aromit, väriaine. Siinä on punajuuri väriaineena. Mikäs siitä? Sitruunaöljy, väriaine, maustekumina, E-koodia, akritsiuute, salmiakki, anisöljy, väriaine E-172. Tämmösiä. Energia on melkein vähän vajaa 400 kilokaloria 100 grammassa. Että tämmönen juttu sitten olisi niinku maistissa. Katsotaan nyt sitten, että kuinka tää yleensä aukee. Tässä on ilmeisesti toi minikrippisuljin. Näyttää vähän siltä. No. Ei voi olla tottakaan. Joo, täällä on minikrippisuljin. Itse asiassa hyvä. Katsotaan nyt sitten, että kuinka näitä tunnistaa. No on varmaan vadelmia nää. Tää on varmaan sitruunakosteja, kun se on sen näköinen. Ja tää on sitten tämä synkkä salmiakki. Ei toi kauhean synkältä näyttää. Otetaan nyt niitä. Joo, tosta vähän maistiaisia. Tän näköistä tää. Mikäs täällä oli? Synkkä salmiakki. Ei toi kyllä kauhean synkän näköistä ole. Sitten sitruunakostajaa. Vähän sitruunan mallinen. Ja lempeä vadelma. No tän kyllä erottaa tän, no. Ja vadelman näköinen. No, en mä tiedä kuinka hyvin ne näkyy sinne kameraan, mutta näitä mä oon odottanut kyllä, että koska mä löydän näitä, että ihan mielenkiinnosta. Ja Silille tosiaan sanakaan näistä muukin on tehnyt, mutta sen mun on jäänyt mieleen. Mä en muista, että onko mä muiden videoita nähnyt näistä, mutta aloitetaan ne vaikka tästä lempeästä vadelmasta. Tää on muuten täältä toiselta puoleltakin ihan vadelman semmoinen. Pensasta poimittu. Jos nyt laitetaan, nämä on aika kovia kyllä sitten, että nämä on meikäläisen hampaille huono pureskella, mutta imeskellään. Pistetään nyt saman tien kaikki neljä. Kyllä tässä semmoinen vadelman maku heti tulee, mutta meinasin sanoa, että on vähän niin kuin esanssin vadelmaa, mutta enpä sanokaan, koska tästä tulee sitten tämä silimaku. Siis jos tämä on lempeä, niin siis kyllä näistä reilun vitonen kannatti maksaa, koska mulla on sen verran huonot hampaat, että
Mulla kestää tuonne pussi varmaan monta elokuvaa, kun yhden ottaa imeskeleeseen. Ja... Siis tää on lempeä vadelma. Mä en tiedä kyllä mitä lempeätä tässä on. Mutta niin kuin Silille sanoi, että ei kannata tehdä kämmiä ainakaan lapsille näillä, että jollakin kaverille voi tehdä aikuiselle ehkä teltaks karki. No ei nää väkeviä ole. Oon, niin mä niilasin yhden kokonaisena. Onneksi meni ruokatoimesta. Siis, ne on niin kovia, ettei näitä kyllä pysty pureskelemaan. Jaa. Nyt ne on vähän pehmennyt. Nyt näistä se oikein se maku tulee kunnolla, kun ne on rikki. Siis. Taattua poppamiestä. Jos tää on niinku lempeä vadelma, niin en mä kyllä tässä mitään lempeitä näe. Tää on siis ne mitä mä oon niitä silikastikkeistakin nyt tehnyt näistä niin tota video niin tota kyllä ihan tää lempeä vadelma ja vei 6-0 niitä. Vähän alkuun tuntui vadelman maku, mutta sitten tuli se silin maku, että kummastahan toi sitruunakosta ja sitten kyllä ainakin noin 4 mitä laittoi, niin voi sanoa, että on tulista. Katsotaan sitten, mitä nää sitruuna sanoo, kun pistetään nyt kaikki 4. Näistä tulee kans alussa se sitruunan maku. Aika pitkään tulee vieläkin. Tietysti sieltä ampasen sit joku kauhea sili. Ne on hyviä, vaikka mä ajattelin, että nämä on tota tulisempia kuin noi äskeiset, mutta toi lempeen varelma hämää, ei tää kyllä niin tulista oo. Tai aika paljon sitä tulisempaa mun mielestä, mutta tässä maistuu kyllä se sitruuna. Että sikäli jos pistää paremmuusjärjestykseen, niin kyllä nää sitruuna, niin mä tykkään näistä ehkä enemmän kuin näistä vadelma siinä mielessä, että näissä oikeasti maistuu se sitruuna. Tuossa vadelmassa maistuu se vadelma vaan niin vähän aikaa, että kyllähän nää manalan makeisia on, ei siitä pääse mihinkään. Mä en ole vielä sillä lailla kauheasti syönyt tulisia nyt lähiaikoina, että mitenkään paljon, että ei ole taas semmoinen kauhea turtumus tuliseen, että nämä tuntuu kyllä ihan hyvältä. Tässä kohtaa kyllä aina sanottaisi sitten lapsena, sanottiin, että älä pureskele, menee hampaas, mutta nykyään voi olla helppo pureskella, kun puolet puuttuu joka hampaasta, mitä jäljellä on. Tässä maistuu vieläkin se sitruuna, vaikka tää kyllä polttaa suuta, mutta silti sieltä läpi tulee se sitruunan maku, että ne on kyllä tätä, ne on semmosia, jos vaan sitruunan mausta tykkää, niin ihan jees. Katsotaan sitten tämä synkkä salmiakki, kun tämä tuntuu sitten vähän asetin ihan sillä nimen perusteella vaan niin kuin
Sain vähän hikeä pistää silmiin. Nimen perusteella sillä niin kuin lempeä vadelma, niin sehän nyt tuntuu tietysti miedonvalta ja joku sitruuna kostaa. Mä en tiedä sit kostaako se tälle synkälle salmiakille, että onko se miedonpaa. Mutta ei toi sitruuna kostaa, niin mä tiedän kyllä siinä se väkevyysaste sama ehkä oli, tai ehkä vähän vähemmän kuin sen lempeässä varjelmassa mun mielestä, mutta siinä maistui sitruuna loppuun asti, että se oli sillä lailla kyllä niin kuin ihan jees, mutta siitä sitten vain synkkää salmiakkia. Mä en tiedä sitten oikein, että olisiko tainnut pitää pieni tauko tasa, kun on vieläkin vähän niin kuin sitruunamaku suussa. Mutta ei se varmaan siitäkin ole. Mun mielestä näissä maistuu niin kuin sili heti kättelyssä. Tässä ei tule semmoista salmiakin makua, kun ei mulla enää niin kuin sitruunamakua suussa ole. Se lähti, mutta kyllä saa arvuutella, että onko niin kuin mun mielestä tässä ei silloin maistu, tai sitten mä otin liian nopeasti. Olis tainnut pitää pieni tauko. Toi nyt kun purasin, niin vähän tulee salmiakin makuakin. Mun mielestä niin. Tää vaan pelkästään polttaa. Mä en oikeesti kyllä niinku maistanut sinne mitenkään silloin. Että jos saa arvutella, maistuuko siinä, niin tässä tulee ihan semmoinen, kun se olisi perussilejä semmoisena, niin semmoinen makusuuhun, että niin kuin tuossa vadelmassa maistui vadelma ja sitruunassa maistui sitruuna pitkän aikaa, mutta ja nekin mä söin kuitenkin peräkkäin ja ne on hedelmien makuja, niin ja tässäkin pitäisi lakritsa maistua, no nyt ehkä vähän jälki. Otetaanpas uusiksi vielä toi lakritsi. Tai siis synkkä salmiakki. Otetaan samat 4 vielä. Kyllä tässä niinku aavistuksen verran maistus. Kyllä tää on ihan niinku pelkkä se silin maku melkein, että jos järjestykseen pitäisi laittaa, niin tää on kyllä viimeisenä ja toi lempeä vadelman tokaksi. Kyllä toi sitruuna on ihan ykkönen, kun siinä maistui niinku sitruuna koko ajan ja silti maistui niinku sili. Eiköhän tästä parhaalla tahdollakaan saa oikein salmiakin makua esiin. Eikä mun makuaisti pitäisi olla kyllä pilallakaan, kun mä näen muukin maistoi. Mutta niin kuin mä sanoin, niin ykkösenä kyllä toi sitruunakosta ja tää kakkoseksi tää lempeä vadelma ja kyllä toi niin kuin kolmoseksi toi salmiakki juttu, synkkä salmiakki, että siinä ei ollut muuta synkkää kuin se pelkkä silinmaku. Mutta tehdäänpä sitten vielä tämmönen. Tehdään tämmönen äijäjuttu päälle. Mä ajattelin, että mä otan 4 jokaista, mutta katsotaan, niin jos mä ottaisin 4. Niin siinä olisi, toi jäisi kyllä sitten iltakarkkia vähän elokuvan kanssa. Ei mitään, kun kaikki huivii kerralla. Pistetään lisää heti, kun mahtuu. Justiinsa.
posket pullolla ja sinikarkkia. Kyllä ne vähän alkaa tuntua. On tää ihan taattua poppamiestä kyllä. Ne on kunnon sekamaku. Ja voitte olla ihan varma, että ei tarvi mausteita lisäämässä kohti tähän ruokaan. Tämmönen suona niinkun haasteen aikaa vastaan siinä mielessä, kun ne on kovia, niin ei näissä hyvä hampaisetta, niin ei kannata riskeerätä pureskelemalla, että kyllä nää niinku sen verran kovia, että kyllä näiden suussa täytyy antaa liueta. Tuossa kohtaa kyllä alkoi tuntua vähän siltä niinku siinä maailman tulisimmassa tikkarissa, että sama kuin olisi pitänyt sitä niin kuin 2 minuuttia jo suussaan, niin vähän samanlainen tunne tuli. Ja jos ette ole katsonut sitä videoa, niin mä laitan linkin tuonne kuvaukseen. Mä en kerro juonipaljastusta, että kauanko mä sitä pidin suussani sitä maailman tulisinta tikkaria. Toinen semmoinen tulinen haaste oli kai aika paha, ne Hawkin tuliset siivet siellä ravintolassa, mitä se panin kanssa syötiin. Ja jos et ole sitä videoa katsonut, niin mä laitan siitäkin linkin tuohon kuvaukseen. Niin se oli semmoinen, siis mulla ei olisi ollut mitään hätää, mutta sitten kun ne kysyisi, että otatteko te maitoa päälle, ja se pani otti sitten litran kolpakollisen, ja mä ajattelin, no voin mäkin juoda, ja siinä mä tein kyllä virheen, että olisi tarvinnut jättää sen juomatta, kun mä elin kotiin päin, sitten ei monta kilsaa ollut, niin puolensa välissä matkaa ei ole, mä niin kuin meinasin oksentaa. Että ajattelin, täytyykö pysähtyä, että se maito olisi kannattanut jättää juomatta, koska mulla oli ihan hyvä olo ennen sitä. Mutta se oli myös semmoinen kyllä, että se oli hikinen homma syödä. Oho. Kyllä toi ihan haasteesta kävi. Siis ei tuossa turhaan mainita kyllä, että erittäin tulisia karamelleja. Mutta sokeria tuossa oli kyllä aika paljon, niin melkein 60 grammaa, 100 grammas, niin tässä oli 150 grammaa, niin 90 grammaa sokeria. Mä oon sitä sokerista vähän huolissa, mä niitä jogurtteja, mistä mä tein maisteluvideoitakin, niin niissähän oli semmoisessa tölkkilisissä joku 115 grammaa sokeria. Mä söin tämän 3 päivänä ja ihmettelin, kun menin kokeen, se oli sokeriarvot pompahtanut pykälän ylemmäksi. Mutta se nyt ei mitään, mutta sanotaan, että kyllä ne olisi silloin monella makeisia, että kyllä tuossa pikkasen hiki meikäläisellekin tuli. Olisihan noista voinut tietysti nauttiakin, mutta me en käynyt koko pussilin, niin ei tule sitten niitä kaikki vimmoja, että jos tuohon olisi jäänyt muutama ja sitten olisi syönyt ne ja äkki autolla hakee jostain YAPC:ltä lisää jotain karamelleja. Mutta ihan hyviä on, että on noin niin 5/5 sillä kokonaisuutena noin. Ja niin kuin mä sanoin sen järjestyksen, niin minusta oli se sitruuna paras. Siinä maistui niin koko ajan sitruuna ja sili. Mutta kommentoikaa, jos olette itse maistellut, mitä mieltä olette noista. Ja maistuiko niissä synkissä salmiakissa salmiakin, kun mä en oikein kyllä maistanut, vaikka mä sitten niin otin toisen kerran perästä samaa. Toi sekoitus nyt maistuu sitten sille, mille se maistuu sitten sun ohjelmalle, mutta
Kertokaa tosiaan kommenteissa, että jos olette itse maistanut, niin mitä mieltä olette. Ja... Huhhuh. Lipaa syötyä karkkia. Tämmönen video tällä kertaa. Kiitos kun katselitte ja kiitos tilaille ja tilaa kanavani ja jaa kaverillesi. Ja ei sitten taas muuta kuin morjens!